tunnet täällä vielä toistaiseksi iloisia ihmisiä. Epäillään, että vielä joku toinenkin hymy löytyy. Koska diskohan merkitsee siis vapautta tehdä kaikenlaista, paitsi lyödä kaveria ohi. Ja tanssijat sillä lailla, kun itse haluaa, istua sillä lailla, kun itse haluaa, ei ole sääntöjä muuta kuin pitää hauskaa. Tässä äänessä on Piepposen Tuija, juuri ajoi tuolta Tampereelta hiukan ylinopeutta vai hiukan, no joo, poliisit ei pääskin vielä, mutta ei tänne kohta tulee 12 peräkkäin ja vielä näistä putpareja. Ja tässä saan esitellä sitten mummodiskon perustajan. Toisin perustajista tämä on meidän DJ Mikko Haapalainen, joka on peruskoulutukselta korkeakoulutettu geronomi, jos jotain tulee vaivaa, niin kysykää häneltä. Kaikessa kiivessä. Mutta lätinät siksi me ruvetaan nyt tanssimaan. Ihanat jengi tanssi jo, ja siellä nämä perusistujat taas peppu ylös penkistä. Kyllä tänne mahtuu, lavalle voi tulla kanssa. Et jos siltä tuntuu. Ja nyt lähdetään ja diskomaan.